Sillä on väärä lippis. No niin, tänään Seinäjoen Ideaparkissa katsotaan, että montako ihmistä löytyy, kello on Swift-pompin vaatteita päällä. Mennään eka kattoo Hollywoodista, siellä on aina. No niin, mistä löytyy? Joo, siellä ensimmäinen heti tuolla, no. Lätsä oli päässä. Mennään kattoo, löytyykö Hollywoodin bussista lisää ihmisiä, kello on Swift-pompin vaatteita päällä. Oh, siellä on taas yksi lätsä päässä. En tiedä mones oli. Laitetaan tuohon näytölle, että monta niitä on sit ollut. Siellä takana oli taas yksi. Nyt mennään kattoo sittari, löytyykö sieltä yhtäkään. Tässä potata vähän. Oh, siellä on taas yksi. Sielläkö löytyy, aika monta nähty jo. Nyt mennään katsomaan, löytyykö juomahyllyjen välistä. Siellä välikössä aina voi piileksiä jotain ihmisiä. Nyt ollaan juomahyllyjen välissä. Täältä voi aina siellä kaksi. Kuvat tonne, kato. Kaksi lippistä siellä päässä. Joo, siellä taas yksi lippis. En tiedä, monen se oli. Pitää ottaa jotain juotavaa, että jaksaa katsella ihmisiä taas. Ottais sitten oikein. Tää on aina yhtä vaikea valinta. Onko sulla suositella mulle mitään hyvää juotavaa? Tää on sairas. Mitä tää on? Vitamiinivelliä. Niille, jotka ei tiedä, niin nää lätsät ristokkaa ihan lähiaikoina. Nää on myyty 2 kertaa loppuun. Alkaa kuulolla niin, että missaa sit. Pitää kävellä vähän. Olisiko tuolla? Joo, siellä oli yksi taas. Tuolla on toinen. 2 lisää. Tuolla on joku äijä. Sillä on väärä lippis. Sakkoa tolle, kun tuolla kävelee. Pikku tauko taas. Käveltiin hetki matkaa eteenpäin. Tuolla näkyy taas joku pari. Ei muistettu kuvaa sitä kohtaa, mutta otetaan pikku breikki. Tää on raskasta hommaa oikeesti. Mä veikkaan, että tos oli ihan tarpeeksi tälle päivää. Laittakaa kommentti, jos haluatte samanlaisia videoita lisää, niin katsotaan tuleeko.